Se on superslaidi ja tässä heti alussa on oikoreitti, että sä pääset ton pötkylän taakse hyppäämään. Tästä sä pääset tänne vesiliukun mäkeen, niin tässä ekassa mutkassa tulee heti tällainen oikoreitti, millä sä pääset kippaamaan sen kohan. Tässä on kans tällainen niin sanotusti pieni ehkä oikoreitti, koska sä pääset puolet tyyliin kartasta skippaamaan ja tosta pääsee tänne yläreittiin. Tää on todella nopea temponen tää kartta, niin tää on melkein jo vaikea juontaa, mutta näin. Siinä meni varmaan oikeasti 7 sekuntia meni ton kartan läpäsyyn.